Pyöräpunokseen tarvii nahkasuikaleen, mikä leikataan 4 osaan. Tää kannattaa teipata pöytään kiinni, niin tää punominen on helpompaa. Ja punominen aloitetaan silleen, että laitetaan nämä keskimmäiset ristiin. Sitten otetaan täältä vasemmalta tää reunimmainen ja tuodaan se keskimmäisen yli. Sitten oikealta puolelta reunimmainen ja tuodaan se taas keskimmäisen yli. Sitten taas vasemmalta keskimmäisen yli ja oikealta keskimmäisen yli. Ja tätä sitten vaan jatketaan niin pitkään, että nämä suikaleet loppuu. Sitten kun päästään tänne päähän asti, niin tänne kannattaa laittaa vaan tippaliimaa tänne nahkasuikaleiden päihin ja sillä se pysyy sitten kiinni. Jos haluaa tehdä letitettyjä remmejä tai otsapantoja, niin nahkasuikale leikataan 3 osaan, teivataan pöytään kiinni ja aloitetaan letittäminen. Ensin vasemmalta keskimmäisen yli, sitten oikealta keskimmäisen yli, vasemmalta keskimmäisen yli, oikealta keskimmäisen yli. Ja jatketaan kunnes suikaleet loppuu. Sitten kun päästään tänne päähän, niin näiden suikaleiden päihin sitten vaan tippaliimaa ja letti pysyy sillä kiinni.